muusikko Mirel Wagner laulaa semmoisia kauhulauluja lapsista, jotka näkevät ensimmäistä kertaa päivän valon. Tämmöinen ehkä pelkoteemaisia lauluja, mutta minua kiinnostaisi siinä, kun istut esiin tunnin kuluttua klubilla ja istut siinä pelkääjän paikalla, niin haluaisin kysyä, että mitä sinä pelkäät tai mitä sinä, tai pelottaako nyt? Jännittääkö? No jännittää, mutta ei silleen, ei pelota. Et sitten, mitä nyt sitä silleen? Nyt on oikeastaan aika vähän semmoisia asioita, mitä sit oikeasti niinku pelkää. Että soittaminen ei ole niinku, se ei ole semmoinen, jota murehtii sillä tavalla vai? Ei, siinä on vaan, ei sitä oikein. Se on kuitenkin loppujen lopuksi tosi kivaa. Muistatko miten kun ensimmäisen kerran otit kitaran ja soitit yleisen edessä, niin onko se muuttunut nyt? No, on enemmän itsevarmuutta siitä, että ja just sekin auttaa, että kun jotenkin vähän tietää, että ihmiset haluaa kuunnella, niin sitten se kans luo vähän semmoista, että on niin kuin uskaltaa olla siinä sitten soittaa ja olla avoin. Onko se ollut pitkä prosessi siihen tähän pisteeseen vai tuliko se heti sillain, että tämähän toimii vai miltä se? Oliko joku semmoinen keikka, että muistat, että niin kuin, ei vitsi, mähän on hyvä. Onko se ollut semmoista? No, se on varmaan ehkä just se ihan ensimmäisiä kertoja, kun soitti omia kappaleita tuntemattomille ihmisille. Ja se niin kuin positiivinen palaute, mitä sit siinä sitten, että niin kuin, kyllä se auttaa silleen, niin kuin, että tekee mieli sitten ehkä avata se suu toistekin. Mutta eihän sillä silleen elää. Sitten kyllä pitää keksiä muutakin hommaa. Niin, tai siis, tai niin kuin semmoisella muiden hyväksynnällä sillä ja semmoisella, että kyllä se pitää itse olla tyytyväinen siihen. Ootko se itse tyytyväinen? Oon mä. Mä oon tosi ylpeä itsestä. No, se on hyvä. Tätä pitäisi kuulla enemmän, että ihmiset olisi itse ylpeitä. Se on jotenkin silleen, että se on vähän vaikea ihmiselle. Se on helppo sanoa toiselle ihmiselle, että hyvin, hyvä homma, hyvin tehty. Että sitten sanoo itsellekin sen, että kun on siihen aihetta. Mites tollanen, toi klubi on semmoinen suhteellisen iso paikka, niin tykkäät sä enemmän? Tai sun musiikki on aika sellaista, niin kuin, että se toimii semmoisessa, tai tuntuu, että se on sellaiset pienet hämärät paikat tulee mieleen. Niin kuin, mutta miten sä itse, jokut festarikeikat ja muuta, niin onko se erilaista? Tai mikä on sun suosikki paikkoja? No ehkä silleen, niin kuin nyt kun tässä on soitellut vähän kaikenlaisissa niin kuin erilaisissa paikoissa, niin kyllä se on silleen huomannut, niin että semmoinen tunnelma on helpompi saada luotua semmoiseen suljettuun tilaan, niin kuin, missä ollaan vähän niin kuin nalkissa. Ei pääse pakoon mennäkään baariin. Ihmiset kuuntelee. Niin. Se on niin kuin, tai ainahan silleen syntyy tunnelmaa, kun soittaa ihmisten edessä ja ihmisille. Mutta se vaan on silloin, tuntuu vaan niin helpolta silloin. Se on semmoinen tila. Mites mä kuuntelin tätä soundcheckia ja mun tuli semmoinen mieleen, kun sä laulat englanniksi, tuli mieleen jotenkin sellainen, mä oon itse laulanut venäjäksi ja suomeksi, ja joskus englanniksikin, niin se on jotenkin, se on niin kuin eri asia laulaa eri kielellä. Että siis jotenkin tuntuu, että niin kuin, jotenkin se kuulostaa erilaiselta. Niin. On, ja suukin menee ihan eri lailla. Niin. Miten sä tuntuuko susta, että se on sama Mirel, joka laulaa englanniksi, tai
muilla kielillä. Niin. En mä ainakaan niinku... En mä ihmisten edessä oikein suomeksi oikein laulannut. En mä tiedä. En mä ainakaan huomannut mitään persoonallisuuden muutosta. Joo. Tai saattaa olla. Mites sit kun sä teet kans laulu englannin kielellä, niin... Onko se... Monelta aina puhuu siitä, että niin kuitenkin suomen kieli, että se on niin kuin siinä heti, kun sä näet sen, mikä se on se, jos se niin kuin tekee jotain sanoja tai jotain, niin miten sulle englannin kielen laulaminen, onko se niin kuin jotenkin, siinä on niin kuin erilainen lauluperinne kuin suomen kielellä, että ikään kuin siinä on heti ne eri tekijät, kyllä niin kuin joku tulee, tai on paljon sanottukin, että joku Leonard Cohen tai muuta tulee niin kuin sun jutuista mieleen, miten sä itse. En tiedä, mikähän mun kysymys olisi, mutta tarkalleen, mutta niin englanninkielisten laulujen tekeminen, millaista se on? No se on jotenkin on vähän semmos, niin kuin se tulee niin selkärangasta, että mä oon silleen, tykkään lukea englannin kielellä ja englannin kieli on mulle semmonen niin kuin, aika helppo. Tai mä oon sen tosi pienenä niin kun saanut systeemiin, niin sitten se on jotenkin sit kasvanut paljon kuunnellut englanninkielistä musiikkia. Ja ne oli semmosia, niin kun, semmoset artistit, mitä alkoi silleen kuuntelemaan, kun alkoi kuuntelemaan niin kun omaa musiikkia, niin ne oli sitten englanninkielisiä. Ja sitten se vaan jotenkin, sit siinä samassa kun alkoi tekemään kappaleita, niin se vaan jotenkin meni sitten siinä samalla. Mites katoin jonkun sun haastattelun, oliko se Flowssa, kun se oli viime vuonna tai pari vuotta sitten, ja siinä kysyttiin tätä sun lauluteemaa, että mistä tää tulee, tää tämmöset kauhulaulut. Mitä sä ajattelit sun omista lauluista? Millaisia ne on? Musta ne on tosi kauniita. Kyllä ne on semmosia, miten se nyt sanois, jotenkin siellä on paljon asioita nivottu yhteen. Aika paljon tunteita ja tuommoista visuaalisuutta. Niin kun. Silleen mä voisin jotenkin yrittää sanoa. Mitäs kun sä otit kitara ensimmäistä kertaa käteen ja aloit, niin kun alkoi tuntua, että ei vitsi, että mähän voin tehdä omia lauluja, niin tuliko ne silloin? Vai onko sä kehittynyt tää sun nykyinen niin kun tekstityyli ja tää ikään kuin tää aihemaailma? Vai tuliko se sitten, että ei vitsi, että mähän saisin tähän tän vai? Miten sä muistat sen? No kyllä mä silloin ihan alussa, kun rupes tekemään, että ei vitsi, että mä haluan nyt tehdä kappaleen. Niin kyllä siinä hirveästi mä yritin niin kuin, silleen, että miten kappaleet rakentuu, että just, että ne on niin kuin näin ja tässä pitäisi olla kertsiä. Ja niin kuin tommosia asioita sit mietin, mutta sitten tulin aika nopeasti siihen, että sit vaan kaikki tuli tosi yllättävän luonnollisesti, että nyt kun silleen mä oon kaivellut jotain vanhoja muistikirjoja, niin kyllä se on silleen aika semmoista omalaatuista Mirelia, joka sit kun se niin kuin pääs tekee sitä niin kuin omaa juttua ja tajus sen, että sitä kannattaa tehdä. Miltä ne nyt näyttää, kun kattelet niitä sun ensimmäisiä? Oon mä silleen, että aika yllättävää, kun aina katsoo vähän taaksepäin, että miten, niin kuin, mitkä jotkut ideat on ollut aina mukana, tai jos hyvin pitkään silleen mukana, ja esimerkiksi jotkut kappaleet, mitä on niin kuin nyt tästä viime aikoina kirjoittanut loppuun asti, niin onkin semmoisia jotain samoja versioita jostain, jostain aikaisemmista keskeneräisestä viritelmästä. Onko joku semmoinen laulu, mikä on kulkenut pitkään jo mukana, tai semmoinen, mitä olet niin kuin esittänyt, semmoinen, joka on sulle tärkeä? No oikeastaan kaikki ton ensimmäisen levyn kappaleet. Ne oli just semmonen niin kuin
ensimmäinen levy. Että mä halusin hirveästi tehdä sen levyn ja mulla oli pitkältä ajalta niitä kappaleita ja tuommoista. Niin varmaan kuin kaikki ensimmäisen levyn kappaleet on semmosia. Mitäs toinen sen levyn kappaleet? Onko se, tuntuuko, että ne ei ole vielä? No ne on silleen, nyt kun tässä on... No niin kuin totta kai ne on kans todella rakkaita ja ihania ja mä tykkään niistä, mutta ne on taas sitten vähän semmosia uudempia, jotka sitten tavallaan vaatii vähän tutustumista, kun ei ole silleen niitä niin hirveästi tavallaan oikeastaan kuunnellut kans niin kuin. Et sitten levytysvaiheessa ja laulun kirjoitusvaiheessa, kun niitä sitten kirjoittaa, niin sitten niitä jotenkin miettii. Täytyy itselle tulla tutuiksi, niin kuulostaa niin. Aika jännällä ajatukselta. Joo, ja kyllä sitten tykkään kuunnellakin sit välillä niin kuin ihan, että et sitten tutustuu ja on, että ahaa, niin kuin, että uusia näkökulmia aina vinkkeleitä. Mä odotan innolla sitten, kun mä, jos nyt pääsee semmoiseen pisteeseen, että on joku useampi, monta levyä, niin sitten palaa takaisin. Tell my heart I was a good one.